Tänään tehdään sitten punajuurikerrospastaa ja hyvin yksinkertainen nopea ruoka punajuuri raaka-aineena. Ihan erinomainen, kannattaa käyttää moneen käyttötarkoitukseen. Nyt se pastassa on ehkä vähän uudenlainen juttu, mutta se sopii niin monen muuhunkin. Aloitetaan siitä, että pistetään pasta kiehumaan ja mulla on täällä vesi kiehuu täysillä. Laitetaan sinne suolaa. Aika reilusti vaan pastan keitin vetää aina sitä suolaa laittaa, mutta ei öljyä. Se on ihan turhaa siellä. Öljy nousee aina pinnalle, eikä ne pastat siinä irtonaisena pysy. Puoli pussia pastaa ja sitten tänne laakean kasarin pohjalle laitetaan taas sitä öljyä, kun lähdetään hauduttamaan noita kasviksia. Laitetaan kasariin sitten sipulit ja valkosipulit. Sitten tämä raastettu punajuuri. Tämä on helppo raastaa, ihan raastimella vaan reilusti laitatte, niin menee kätevästi. Laitan kasvisten hetki hautua ja kerrataan vielä valkosipulin käsittely. Tämä on kuitenkin sellainen monelle mukaan vaikea, mutta hyvin yksinkertainen juttu loppupeleissä tehdä. Eli ensimmäisenä painatte veitsille vaan tästä ihan ronskista tuonne pieni painallus päälle, saada hiukan rikki tuo sipuli. Ja sitten tämä kanta, mistä se on kiinnittynyt, siihen pieni viilto. Niin tämän jälkeen tämä kuori lähtee tästä ihan suoraan irti. Ei tarvitse niin kuin pelätä, että kynsien alle jää hirveän määrä sitä valkosipulia. Pieni isku ja sen jälkeen viipaleiksi ja ei muuta kuin tuonne ruoanjoukkoon. Lisätään tilkka vettä ja sitten pari desiä ruokakermaa. Ja nyt sitten haudutetaan kaikki juurekset vaan kypsäksi. Kasvikset alkaa olla kypsiä ja nyt pastaa myös kypsää ja mä valutin sen veden pois. Nyt lähdetään maustamaan tätä pastaa, eli pieni määrä öljyä. Sitten sinihomejuustoa tämmöisinä pieninä paloina tänne näin ja annetaan se juuston sulaa, jonka jälkeen me lähdetään sitten tekemään kerroksittain tästä se herkullinen pastaruoka. Sitten kasaamisvaiheeseen, eli laitetaan pastaa vuoan pohjalle, sen jälkeen kastiketta, rukolaa, basilikaa ja sitten taas uusi kerros ja viimeistellä vielä pienillä juustomuruilla sitten tämä pastan pinta. Ja sitten viimeistellä vielä sinihomejuusto muruilla. Sitten päästään herkuttelemaan. Tämä ruoka saatiin valmiiksi. Usein joulualla miettii sitä, että minkä verran ruokaa varataan per henkilö. Me ratkaistaan tämäkin ongelma. Käykää meidän ohjelman kotisivulla, niin siellä on pieni tämmöinen ekstra osuus, josta tämä asia sitten tarkkaan myös selviää. Huomenna jatketaan sitten hedelmäkakkujen parissa. Moi moi!